No niin, hyvää huomenta rakkaat konkelot. Se on kuule semmonen viikko, että hellettä pukkaa. Paitsi että niin kuin normaalisti kitteellä sääennusteet on puonnut jo loppuviikolta niin ainakin 4 astetta. Eli ei tule tänne ne hirmu helteet, tänne jääpi sinne 20, kun muut nauttii taas mahtavista keleistä. No ei se mitään. Eilen tuli juhlittua äitienpäivää ja tosiaan niin käyttiin isolla kirkolla Joensuussa taas ja sieltä tuli nyt ostettua sitten tuohon puutarhakastelujärjestelmään uudet osat kaikki, että sai kasattuun ja illalla sen kasasin. Ja illalla oli kyllä tosiaan lämmintä, että oli ihan tämmönen teepaitakeli. Kyllä, niin lähdetäänpä kahtomaan ihan järvestä letkun päähän asti, mitä sitä tuli oikein tehty. Eli ensinnäkin totta kai Lidlin saappaat kuin sandaalit. Eli imuletku on tällä hetkellä tässä ihan laiturin alla kivellä. Tää pitää viedä tuonne syvälle. Tuossa olevaa mustaa letkua pitkin, mikä menee täältä tänne ylös. Kohan lämpenee vesi, ei kehtaa vielä lähteä hirveän isoja projekteja tekemään. No niin, no eipä siinä mitään. Siitähän se männä luikuttaa tähän Vevorin pumppuun. Ja tosiaan niin vaihoin sen inhottavan tuon vihreän ruttuletkun niin tämmöiseen vähän jytäkämppään. Ja tällä kertaa ei vuuva edes liitokset. Sittenpä me mennäänkin sulavasti pitkin maata. Ja ensimmäinen. Jumaliste miten löysin rustasta hienon jakotukin. Eli jakotukki, mistä saa laittaa hanoja auki kiinni, miten haluaa. Eli tuossa on ensimmäinen haara. Menee keltainen piuha tuohon. Ja keltainen piuha jatkuu tähän. On muuten jo vielä tähän aikaan vuodesta niin melko raikas suihku. Siinä kuule on saunan lomassa niin hyvä käydä pesseytymässä. Laitetaan kiinni toistaiseksi. Eli se, ja sitten tosiaan niin haluaa varmistaa, niin ei kun hanaa kiinni. Sitten täällä on muutama vapaa paikka, paljon täyttöön. Pistetäänpä tuosta seuraava putki auki. Ja lähdetään seuraamaan. Täältähän se luikahtelee pitkin tonttia. Saisi ehkä vähän se olla tätimmin, mutta ei kai sille mitään merkitystä. Täältä se luikahtelee tänne saunan taakse. Ja saunan takana on taas sitten lisää liittimiä. Pikkunen huomio. Nämä on rustasta €49. Erittäin edullisia liittimiä. Nämä on Tokmannin, onko ne Tokgardeni vai mitä, niin aivan paskoja. Tuo kierre löpi ruttuu koko ajan. Eli ei kestä. Alkaa vuotamaan. Mutta nämä kesti älyttömän hyvin. No niin, siitä menee tuonne. Lähdetäänpä katsomaan mitä siellä tapahtuu. Eli palataan takaisin tänne. Mennään portista sisään. Ai niin, tämmönen rustasta löytyi tämmönen grillausaseman taakse tämmönen teline, mihin voi laittaa roikkumaan sitten kaikki tykötarpeet. Täällä on kyllä pimmeetä kuin jouluna. Mahtaa edes näkyä mitään. Mutta sitten tulloo tänne. Letku tulee tuohon. Siinä on klemmari. Sitten tästä otin tämän kären tuohon, eli letkuliittimeksi. Siinä on supistusnippa, eli suppari. Sitten on vähän nailoniteippiä. Sitten on tuommoinen seinäkulma. Ja seinäkulmasta lähtee sitten hana. Samanlainen hana kun löytyy tästä. Ja tuossa on se nippakin tuo
Ja nämä minä kävin hakemassa Bilteemasta. Ja nämä oli ehkä niinku pakettina kaikkein kallein. Taisi olla 25 €. Hanaa ja tuo kromattu kulma, kun en löytänyt ihan peruskuparihässäköitä. Ja sitten tosissaan tuo kaksoisnippa. Kun letkunippaa en löytänyt hyllystä ollenkaan. En varmaan osannut etsiä. Niin täältä sitten vähän on ilmaa järjestelmä, mutta ei se mitään. Noin. Sieltä tulloo vettä. Ja sittenpä mennäänkin vielä sinne viimeisimpään osioon. Eli kun tultiin, tuossa on muuten tätä Tokgardenin 3 vartin putkea, eli 19 millistä. Tässä on tää vihreä kuolemanletku vielä. Tää oli vielä puhkikki. Niin, se tosiaan niin vihreä letku sen verran käytin, että se täällä mutkeltaa maata pitkin. Ja nousee tähän. Ja täällä on sitten meidän ikivanha Tokgardenin tuo letkukela. Ja tämän sadetin pistoolin kanssa löysin Rustasta. Maksako jonkun vajaa 5 €. 4-5 €. Ei kovin kallista. Mutta sen mie sanon kuule rakkaat konkelot, että älkää jumaliste ostako tämmöstä 10 millin putkea. Onko se 3-8? Ei nimittäin jaksa vesi juosta tässä. Tässä on aivan mitätön tuo veden tulo. Sittenhän tuo fullille ja niin kuin näkyy. Ei tässä oo paineita, kun tää on niin pieni reppana tää hittola, niin tämä 10 millin letku. Et tämä lähtee ihan ensimmäisenä tuohon liitokseen. Laitan tämän 20 metriä tätä Tokgardenin 3 vartin putkea ja siihen laitan sitten liittimet ja tuon systeemi, niin johan alkaa kuule vettä löytymään. Eli semmonen tosiaan, niin nyt on vesi juoksee taas tontilla. Saapi täyttää paljon, kun tekee letkun pätkän, että tuosta rullasta otan tosiaan sen verran, ehkä 5 metriä voisi ottaa tuohon, että yltää tuosta liittimestä paljuun täyttö. Ja loput on sitten kastelua. Sen takia laitan vielä tuon paksumman liittimet kumpaankin päähän, että jos joskus jaksas investoida painepesuriin, niin painepesuriinkin riittää sitten vesipaineet. Nyt ei riitä, nyt on kyllä ihan surkkeet tuossa 10 millin putkessa. Eli 3-8. En tiedä mihin helvetin käyttöön tuommoiset noin ohkaiset pilliputket on laitettu. Ei mitään tietoa, mutta sen tiedä ainakin, että ei sillä niin pesukäytössä tee mitään. Paineet on niin huonot. Hyvä. Eli semmoset nyt mennäänkin ja kaikkien vahinkojen välttämiseksi totta kai aina tehdään varotoimenpiteet, eli päähana kiinni ja virrat pois. Niin ei ainakaan turhaan muahan valu vedet. Katsotaanhan vielä tuossa tuo ranta, että minkälaiseksi se menee tuossa talven aikana tämä meidän hiekkaranta. Eli pitäisi olla polarisoidut linssit, mutta näkyy, että tässä on tätä lehtiroskaa aivan hillittömän paljon. Normaalisti tuo pohja on täysin tämmöisellä rantahiekalla koko matkan tuonne selälle asti. Mutta aina se syksyllä puottaa nuo lehet tuonne pohjaan ja sinne ne jääpi mätänemään, jos sitä ei ota rautaharavalla poikkea ja anna kyyttilille. Eli siirtää niitä seuraavaan suuntaan. Hyvä, ei mitään. Tämmönen maanantai-aamun päivitys. Ja minäpä lähden piirtämään. Mulla on tällä viikollakin erittäin kova piirtotahti. Tullut jo täydet päivät. Kun pitää 1 kerrostalo piirtää
piirteet 9 kerrosta kylpyhuonetta LV-teknikkoa. Ja kaikissa on vähän variaatiota, niin ei pysty copypasteemaan. Hyvä, ei mitään. Puhuke ennemmin liian vähän kuin liian paljon ja ilosta mieltä. Palataan, morjes!